Hei, seuraat Studio Kryptan uusinta ohjelmaa. Tämän jakson aiheena on lapsen kuolema. Minun nimeni on Iida Heikkilä. Tervetuloa seuraan. Tervetuloa tänne studioon myös Katri ja Martti Toikka. Kiitos. Kiitos. Teidän esikoisenne Santeri kuoli tammikuussa vaan 10 vuoden ikäisenä. Ja te olette lupautunut kertomaan meille Santerin elämästä ja kuolemasta ja sitten myös teidän elämästä sen jälkeen. Tämä on aivan valtavan vaikea ja suuri asia, missä nyt keskustellaan. Millä mielin te oikein olette tullut tänne studioon? No, jännittää. Tämä aihe tosiaan on tunteikas ja suuri, mutta silti ollaan otettuja, että saadaan olla puhumassa näin tärkeästä asiasta, josta me haluttaisiin, että voisi ihmiset luontevammin ja yhä enemmän pystyä ja haluta puhua. Niin sen takia tuntuu hyvältä olla puhumassa tästä aiheesta kuitenkin. Entä Martti? Joo, aika samoilla fiiliksillä on tärkeä asia ja toisaalta luonnollista varmasti tässäkin sitä keskustella, paljon puhuttu asiasta ja paljon haluttu pitää esillä tätä nyt kun on kuitenkin kyseessä asia, mikä meillä joka päivä sen elämään nyt vaikuttaa niin paljon. Halutaan pitää esillä ja keskustella mielellä. Joo. Iso kiitos teille, kun olette näin rohkeasti tullut Santerin elämästä tänne puhumaan. Se on asia, johon ei ehkä ihan jokainen pystyisi tässä tilanteessa, eikä ole mikään pakkokaan, mutta iloitsen siitä, että te halutitte tulla tästä puhumaan. Uskon, että siitä on hyötyä monelle. Puhutaan teidän tämänhetkisistä ajatuksista ja tuntemuksista lisää tuossa vähän tuonnempana, mutta nyt pyytäisin, että kertoisitte ehkä näin pikakelauksena Santerin elämän tärkeimmistä käännekohdista. Aloitatteko vaikka ihan sieltä syntymästä? Oliko se vuonna 2009? Kyllä. Santeri syntyi normaalin raskauden jälkeen 15. maaliskuuta 2009. Synnytys oli normaali ja odotimme ihan raskauden aikaisten tutkimusten perusteella tervettä lasta tai mitään ei ole raskauden aikana huomattu. Mutta sain lapsen ihan hetkeksi syliin ja siitä sitten hyvin pian huomattiin, että kaikki ei ole kunnossa ja Santaria lähdettiin sitten ihan välittömästi siitä viemään tutkimuksia. Sä jatkaa, kun olit siellä mukana. Niin, Santarin kanssa lähdin siitä synnytyssalista sitten heti Kätilöopiston sairaalassa oltiin, niin muualle sinne tutkimuksiin Santarilla todettiin, että ettei veri happeudu kunnolla ja sitten tämän vuoksi siinä sydäntä lähdettiin tutkimaan ja todettiin saman tien vaikea sydänvika siellä synnytyssairaalassa jo ja mulle se kerrottiin siinä sitten heti, että tällainen on todettu ja on kyseessä todennäköisesti leikkausta nopeata tai vauvana leikkausta vaativa sydänvika ja tämän uutisen siinä sitten otin jotenkin vastaan ja lähdin siitä sitten Katrille kertomaan sitä, kun Santeria lähdettiin sitten valmistelemaan sairaalasiirtoon lasten klinikan teho-osastolle ja kävin sitten Katrille kertomassa itkien tämän asian ja Katri on sitä sanonut, että
muistaa sen tilanteen ja muistaa kysyneensä multa ensin, että kuoliko se. Ja kerroin sitten, että ei kuollut, mutta vaatii sydänleikkauksia. Ja näin se lähti liikkeelle. Santeri siirtyi lastenklinikan teho-osastolle. Ja... Ehkä siitä syntymäpäivästä vielä semmoinen, se oli sunnuntaipäivä. Ja se oli sillä tavalla ihana sitten siinä mielessä, että oli sunnuntai ja laitettiin sitten tietysti viesti heti menemään sukulaisille ja lähisukulaisille. Ja saatiin sitten kuulla sitten myöhemmin, että kaikki olivat vieneet sitten omiin jumalanpalvelusyhteisöihinsä sitten esirukouspyynnön ja samoin sitten meidän omaan kotikirkkoon Helsingin Pyhän Sydämen kappelille sitten vietiin heti hänen syntymäpäivänään tämä rukouspyyntö ja samoin moniin muihin kirkkoihin Suomessa, niin se on jotenkin semmoinen ihana asia, että heti alkumetreillä, kun Santeri puoli 9 aikaa aamulla syntyi, niin sitten siinä aamupäivän Jumalan palveluksessa heti rukoiltiin hänen puolestaan monessa paikassa. Missä vaiheessa Santerin sydän sitten leikattiin? Sydänleikkaus oli 5 päivän ikäisenä. Sitä ennen ajateltiin tärkeänä asiana ennen sitä leikkausta, että halutaan, että Santeri kastetaan ennen sitä. Sillä tavalla oli stabiili Santerin vointi, että ei hätäkastetta tarvinnut, vaan siellä teho-osastolle sitten ihan valmisteltiin tämmöinen kastetilaisuus siihen teho-osastosängyn äärelle. Ja siellä Santeri 2 päivän ikäisenä kastettiin, oli iso juhla meille, tärkeä juhla tietysti, ja ajateltiin, että kunhan tämä juhla nyt saadaan viettää, niin ei niin muilla juhlilla sitten väliä. Mutta 5 päivän ikäisenä leikattiin sydän sitten, ja leikkaus meni hyvin, ja sen jälkeen oli niin kuin kirurgin viesti se, että nyt on hoidettu tämä sydänvika ja tavallaan ei ole odotettavissa, että enää ongelmia sen suhteen olisi, että tuskin tulee huippu-urheilijaa, mutta muuten voi olettaa, että kaikki menee ihan hyvin. Mutta kaikki ei sitten ilmeisesti ollutkaan ihan kunnossa. Joo. Parin viikon ikäisenä sitten päästiin jo kotiutumaan sieltä. Santeri oli pari viikkoa ja kaikki tuntui hyvin menevän sitten siinä, koska se oli ekoissa kontrolleissa sitten. Oliko se kuukauden vai 2 kuukauden ikäisenä? Noin 1,5 kuukauden ikäisenä sitten. Kontrollissa tuli vähän huonompia uutisia. Siellä sitten todettiin, että Santeri sairastaa tällaista keuhkoverenpainetautia, mikä on vakava sairaus. Ja sitä lähdettiin siinä sitten vähitellen tutkimaan ja selvittämään, että kuinka vaikea muoto Santerilla siinä on ja kuinka siihen lääkkeet tehoaa. Ja se tieto vähitellen meille niin kuin siinä tuli todelliseksi, että ensiksi ei tietenkään tiedetty kyseisestä taudista mitään ja sitten sen myötä, kun sen vakavuus selvisi, niin tavallaan sopeuduttiin jossain määrin siihen tietoon, että totta kai se oli iso mullistus ja varmaan jollain tapaa vaikea ottaa vastaan, mutta ei se tullut sellaisena ihan yhtenä rysäyksenä, että nyt on tosi vaikea tilanne, vaan vähitellen. Sitten kesän alussa se tuli tarkemmissa tutkimuksissa tietoon, että on tosi vaikea muoto ja huonosti reagoi lääkityksiin. Joo. Siitä sitten tiiviisti ollaan käyty sairaalakontrolleissa. Lääkityksiä ollut paljon. Korkeimmillaan 6 kertaa vuorokaudessa, ympäri vuorokauden 4 tunnin välein. Yötä päivää annettiin lääkkeitä vuosien ajan. Ja jotenkin sitten
meidän vanhemmuus lähti sitten tällaisessa tilanteessa liikenteeseen ja tämä oli meidän niin kuin esikoislapsi, niin jotenkin sitten kuitenkin meidän tarina oli tällainen ja sillä tavalla aika hyvin siihen sopeuduttiin, että meidän tarina vanhempina ja Santerin kanssa on tällainen ja Santeri itse oli hyvin, hyvin semmoinen sopeutuvainen luonteeltaan myöskin, että auttoi kyllä tosi paljon meitä siinä myöskin. Ja näin sitten tosiaan eleltiin sitten kuitenkin aika vakaassa tilanteessa useampia vuosia ja Santerin vointi oli pääosin hyvä. No hän sai semmoisia kohtausoireita, jotka sitten alkupelästyksen jälkeen sitten tulivat kans aika semmoiseksi normaalin tuntuksi, no joo, että hän saa semmoisia lyhyitä tajuttomuuskohtauksia, joista hän sitten kuitenkin toipu aika nopeasti joka kerta, että näin, ja siinä sitten jotain lääkityksiä korjailtiin, ja näin kyllä niiden kohdalla, mutta että niin kuin sillain normaalielämässä vointi oli aika hyvä, ja pystyttiin elämään myös ihan normaalia lapsiperheen elämää. Joo. Onko siis ymmärtänyt oikein, että Santeri oli ainakin pitkään niin kuin ainoa lapsi Suomessa, joka tällä diagnoosilla oli kotihoidossa? Oliko se näin vai muistanko väärin? Ei aivan ainoa tällä diagnoosiyhdistelmällä, että oli tämä sama sydänvika ja keuhkoverenpainetauti, niin näin me ymmärrettiin, että yksi vastaava oli niin kuin tällä hetkellä elossa oleva lapsi. Joo. Ennen Santeria ja sitten niin, keuhkoverenpainetautia itsessään sitten jonkin verran enemmän. Joo. Hyvin harvinainen ja sitten Santerilla niin vaikea muoto tästä taudista, että se vaati kovemmat lääkkeet sitten kuin tällä toisella tapauksella, joka tiedettiin, saatiin sitten tutustuakin, tietää heidät, niin Santerilla selvästi vaikeampi muoto ja sillä tavalla, että joutui vaikeampiin lääkityksiin sitten etenemään aika pian tässä hänen elämässään. Että jos siitä nyt kerron, niin sitten vaikeampi vaihe oli Santerin ollessa 3-vuotias. Niin kesällä sitten yhtenä työpäivänä Santerin lääkäri soitti mulle, että nyt Santerin tutkimuksissa tämmöisessä EKG-vuorokausirekisteröinnissä oli todettu, että Santerilla nyt on jatkuva äkkikuoleman riski ja hänen sydämensä usein sen rekisteröinnin aikana näyttää kärsineen hapen puutteesta, että nyt joudutaan aloittamaan vaativampi, raskaampi lääkitys. Mikä tarkoitti tämmöistä suonen sisäistä jatkuvaa lääkitystä sitten. Se oli tosi kova paikka meille ja niin kuin Santerin sairauteen liittyen, niin kovimpia tai ehkä se kovin paikka ottaa vastaan se tieto, että todellinen epävarmuus edessä ja tämän kanssa ei ollut mitään ennakkotapauksia tämän lääkityksen kanssa Suomessa ja mitä se tarkoittaa sitten Santerin kohdalla, että tähän mennään, niin hirveä epävarmuus ja pelko, että päästäänkö enää sairaalasta kotiin, kun tämä lääkitys aloitetaan, ja onko sitten tästä lähtien sidottu niihin sairaalavälineisiin, letkuihin ja muihin, vai pääseekö normaaliin kotiarkeen enää koskaan? Sä oot, Martti, lääkäri. Joo. Sun varmasti monet taidot ja tietämys tuli siinä tarpeeseen, kun sitten hoiditte Santeria kotona. Sä oot puheterapeutti, Katri, mutta jouduit varmaan pitkälti semmoisia omaishoitajan taitoja opettelemaan siinä. Te hyvin, hyvin paljon häntä hoiditte. Kyllä. Mä tosiaan sitten ryhdyin Santerin omaishoitajaksi virallisestikin sitten tästä 3-vuotiaasta eteenpäin. Että tosiaan tämä, ihan suoraan sanottiin, että vaikea laittaa tällaista lasta niin kuin päivähoitoon, niin kuin
kovinkaan helposti ei voi laittaa päivähoitoon tällaisella lääkityksellä ja näillä rajoitteilla. Eli tämä vaikutti sitten fyysiseen jaksamiseen kuitenkin huomattavasti. No oikeastaan se oli se, mihin se pääosin vaikutti, että Santerilla ei sellaista kognitiivista pulmaa sitten tämän myötä tullut, että se oli tämä fyysinen jaksaminen sitten, mikä hänellä oli rajoittunut tämän takia, ja sitten tämä lääkitys vaati niin kuin semmoista tarkkailua tuon ikäisellä lapsella, että hän oli hyvin riippuvainen siitä lääkkeestä, että piti turvata, että se lääke pääsee sitten vapaasti kulkemaan, että meni keskuslaskimoa katetrista tästä rinnasta ja kuitenkin sellainen letku sitten meni selässä kulkevaan lääkepumppuun. Eli siinä oli tämmöinen ulkoinen letku kuitenkin sitten, ja kun miettii lastenkin leikeissä ja muuta, niin siinä oli sitten aluksi tosi paljon jännitystä, että mitenköhän tämän kanssa menee ja näin. Mutta ihan ällistyttävää sitten, kun siitä päästiin tähän tottumaan, miten hyvin se sitten meni. Santeri itse ei kertaakaan, siinä olisi ollut mukava letku, mitä olisi voinut vähän itsekin kiskoa, niin ei mitään, hän oli ihan oikeasti. Me ei kertaakaan nähty hänen sitä vetelevän, ja hän tykkäsi. Hän oli kuukauden sairaalassa tosi, tosi iloisena silloin, kun tätä laitettiin, ja hän oli hyvin sellainen, niin kuin, taas kerran tähänkin, ihan ällistyttävällä tavalla sopeutuva tyyppi. Ja näin. Mutta sellaisen rajoitteen se toi sitten meidän elämään, että tosiaan lääkepumpussa oleva lääkesekoitus niin kuin kesti 3 päivää, tai se sekoitus niin kuin, sekoitettuna niin kuin säilyi 3 päivää. Ja sitä valmistettiin Helsingissä, että oltiin tämmöisen 3 päivän sykleissä, sitten piti aina, jos jossain käytiin, niin sitten tulla taas takaisin. Ja sitten meissähän oli sillä tavalla riippuvainen kaikki nämä vuodet, että ainoastaan sitten pääosin niin kuin me osattiin sitten hoitaa se päivittäinen lääkekasetin vaihto ja tämän tyyppiset asiat, että hän semmoinen 30 tuntia pystyi puolestaan olla meistä niin kuin erossa, jonka jälkeen piti sitten taas vaihtaa kasettia. Tämmöiset niin kuin aikaraamit sitten oli meillä sitten siitä 3-vuotiaasta eteenpäin. Joo. Sitten jossain vaiheessa, kun Santeri oli 2-vuotias, niin vielä tätä täydentämään teille syntyi 2-oset, mikä oli tietysti iloinen asia, mutta toi ehkä sitten lisähaastetta siihen elämään, voin kuvitella. Kyllä, joo. 2-ostytöt Silja ja Saima syntyi, kun Santeri oli noin 2,5-vuotias. Ja Santeri oli innokas isoveli ja hoitaja ja kaveri Siljalle ja Saimalle silloin ja koko elämänsä siitä eteenpäin. Olihan se toki 2-osten syntymä ja ensimmäiset vuodet itsessään jo varmasti vie aikaa 2-osten hoitaminen, mutta siinä sitten sen vuoden sisällä, Silja ja Saiman ensimmäisen vuoden sisällä Santerillekin tämä taudin vaikeutuminen tuli, että oli siinä monenlaista rankkaa ja raskasta sinä aikana. Et sillä on jännä muisto siitä, kun sitten siinä ultrassa aikanaan sitten saatiin tietää, että odotetaan kahta yhden sijaan, niin aika nopeasti mulle tuli semmoinen ajatus, että mahtaako Santeri kuolla nuorena, että me saadaan nyt 2. Kaksi sitten niin kuin sen takia. Niin se oli semmoinen jännä fiili. Se välillä aina pulpahteli mun mieleen. Ja totta kai sitten tämän sairauden kanssa tietysti kuolema sillä tavalla on käynyt mielessä välillä tokikin, koska on näin vakavasta sairaudesta kyse. Mutta siinä se jotenkin tosiaan yllättävän nopeasti pulpahti mulle siinä mieleen. Että se oli semmoinen jännä fiilis. Joo, sitä varmasti meillä myös piti mielessä nämä tiiviit sairaalakontrollit, mitä oli Santerin elämän ajan sitten pitkälti kuukauden, viiva 2 kuukauden välein käytiin sairaalassa tutkimuksissa ja siellä aina saatiin muistutusta tästä, että kuinka vakava tauti on, vaikka itsestä tuntuu, että meillähän menee tosi hyvin ja Santerin vointi on tosi hyvä ja
ja ei ole mitään merkkejä, että joku olisi huonontumaan päin, niin aina siellä se saatiin se muistutus, että koko ajan on riskit olemassa ja vähän sitä ihmeteltiin tavallaan itse, että miten niin, että meistä tuntuu, että kaikki menee ihan hyvin ja Santeri tuntee oman vointinsa, mitä vanhemmaksi kasvoi, niin sitä paremmin tunsi ja jakso säädellä vointia. Ja sillä tavalla, vaikka rajoituksia oli ja vaikka hän rasittui selvästi ikäisiään enemmän, ei jaksanut niin paljon liikkua, niin pystyi tekemään tosi monenlaista ja meillä oli tavoitteena tehdä sitä, mitä pystytään, elää mahdollisuuksissa eikä rajoitteissa. Ja ollaan koettu, että näin Santerin kanssa tehtiin. Santeri oli rauhallinen. Se oli varmaan aika paljon hänen piirteensä, että ei pitänyt kovaa ääntä itsestään. Mutta oli innostuvainen jotenkin kavereiden kanssa, parhaiten kavereiden serkkujen kanssa. Nautti yhdessäolosta tosi paljon ja samoin siskojen kanssa ja silloin vauhti sitten kiihtyikin toki. Santeri oli monelle hyvä ystävä. Moni ikäisensä on jäänyt kaipaamaan ja oli hieno seurata sitä Santerin taitoa olla muiden lasten kanssa, huomioida pienemmät lapset ja halua olla kaiken ikäisten ihmisten kanssa. Semmoinen sopeutuva ja niin kuin semmoinen hän oli, että vaikka esimerkiksi hän ei voi uida sitten 3-vuotiaasta eteenpäin sitten enää ollenkaan, jotenkin sitä harmistusta hän niin kuin ilmas, mutta ei kuitenkaan sitten sen ihmeemmin siihen jotenkin takertunut, vaan sitten keksittiin muuta, että pystyi mennä kumiveneellä tai suppilaudalla sitten vedessä tai kahlailemaan vähän mukana ja niin kuin tämmöistä. Sitten hän jotenkin nimenomaan keskittyi niihin, että mitä sitten kuitenkin pystyy tekemään, niin sitä ihailin hänessä kovasti. No, tullaan sitten tämän vuoden tammikuuhun. Te saatte silloin yllättävän soiton Santerin koululta. Kerrotko Katri, mitä siinä puhelussa sanottiin? Mulla oli tosiaan terapia siinä meneillään erään lapsen kanssa. Ja tosiaan totuttiin kaikki ne vuodet siihen, että puhelin ei ollut juuri koskaan äänettömällä, vaan aina värinällä. Koska välillä sitten tuli kiireellisiä asioita, mihin sitten piti ihan kesken kaiken reagoida, niin mä huomaan nyt sitten, että puhelin värisee kassissa ja sitten huomaan, että Santerin avustaja soittaa koululta. No, hän on soitellut kuitenkin monenlaisista asioista sitten, ettei se nyt vielä sitten hälyttänyt mitään. Ja ollaan vähän sovittu niin, että sitten jos on kiireellistä, niin soittaa useamman kerran, että just sitten, jos se vaikka ehtisikin vähän aikaa odottaa, niin en mielelläni tietenkään kesken oman tai lapsen puheterapian sitten vastaa. Ja en sitten vastannut siihen ensimmäiseen puheluun. Ja sitten olivat sillä välin sitten saaneet Martin kiinni. Joo, mulle sieltä sitten Santerin avustaja koitti soitella. Mä olin koulutuksessa sinä päivänä ja siellä en myöskään heti vastannut puhelimeen, mutta laitoin saman tien viestiä, niin kuin on ollut tapana sitten, että onko kiireistä asiaa. Ja sain vastausviestin, että on. Ei mitään muuta siinä ollut. Ja siitä harpoin sitten pois luentosalista soittamaan hänelle, että mikä on tilanne, ja sieltä sitten ajatuksissa, että no, tämä nyt on taas niitä tilanteita, että täytyy mennä Santerin letkua vähän säätämään tai laitteeseen antaa jotain ohjeistusta, niin ei ollutkaan se tilanne, vaan saatiin kuulla, että Santeri on saanut vaikean sairaskohtauksen ja häntä elvytetään juuri täällä koulun liikuntasalin lattialla. Ja se oli
se oli se puhelu, mitä varmaan jollain tavalla oli odottanut ja pelännyt, mutta ihmeen rauhallisesti ja rationaalisesti siihen pystyi suhtautumaan ja jonkinlainen toiveikkuus siinä oli sitten, kun puhelimen välityksellä jäin seuraamaan sitä tilannetta siihen, että miten siellä tilanne etenee. Ja olin lähellä lastenklinikkaa silloin, niin samalla siinä puhuessa kuljin sinne kohti lastenklinikkaa ja juttelin siinä, että no, menen tänne nyt odottamaan, että varmaan kohta tuutte Santerin kanssa tänne sitten. Ja nähdään täällä. Ja sitten kuitenkin, kun tilanne jatkui ja sieltä toivo oli koko ajan mulla, että muistan kyselleeni siinä puhelussa useampaan kertaankin varmaan, että no, joko nyt Santeri on herännyt sieltä. Ja sitten kun aika kului ja sitä vastausta ei tullut, että olisi herännyt, että elvytys jatkuu ja taustalta kuuluu ne elvytyslaitteen defibrillaattorin piippaukset, niin alkoi siinä sitten tajuamaan, sisäistämään, kuinka vakava tilanne on ja että ei enää taida Santeria tässä elämässä elossa. Ehdin saada sen toisen puhelun sitten siihen samaiseen terapiaan. Ja sitten kun se toisen kerran soi, niin mäkin sitten vastasin. Mulla oli se lapsi siinä sitten ja tosiaan sieltä avustaja sitten soitti ja ihan vaan nopeasti, että täällä on nyt elvytystilanne. Mä vaan sanoin, että mä lähden tulemaan. Ja sitten lähdin palautin lapsen ryhmäänsä ja lähdin ajamaan aivan samoin ajatuksin, mitä Marttikin aluksi, että tiedetään tosi tai niin kuin monia sydänlapsia vaikka on jouduttu elvyttämään ja näin, että Santeria taas ei ole jouduttu aikaisemmin, että okei, nyt tuli sitten tämä, että häntä niin kuin elvytetään ja ajoin totta kai peloissani, mutta sitten vasta koulun pihassa mä sitten soitin, tai vasta siinä loppumatkasta mä aloin hysteerisesti itkemään ja sitten soitin Martin, että mä en uskalla mennä sinne, siinä iski tajuntaan, että nyt ei ole toisaalta koko matkalla kuulunut mitään ja niin kuin, että siinä iski tajuntaan, että oikeasti voi olla kyse siitä, että elvytys ei ole tehonnut. Ja kun astuin sinne kouluun ja näin siellä henkilökunnan vakavat ilmeet, niin sitten kyllä arvasin. Ja sen verran ymmärsin kellon kulusta sit siinä kohtaa, vaikka muuten oli totta kai varmasti sokkitilassa ja muuta, mutta että nyt on kulunut jo niin paljon aikaa, että on varmasti oikeasti nyt vakavasta tilanteesta kyse. Ehdin sitten sinne saliin vielä niin, että näin elvytyksen siinä käynnissä, Santerin makaamassa siellä lattialla elvytyksen käynnissä. Ja vähän ajan päästä sitten siinä tuli lääkäri sanomaan, että heidän mielestään kannattaa nyt lopettaa elvytys, että ei ole tullut vastetta sille ja vähintään on niin suuret aivovauriot sitten kyseessä. En muista, mitä vastasin, mutta varmaan, että joo. Niin, ei varsinaisesti tultu lupaa kysymään, vaan se oli selvästi heidän ajatus ja tiesin, että näin se varmasti on. Näin suurella rasituksella olleen sydämen kanssa sitten, että se ei sieltä enää. Minkälaisia ne ensimmäiset päivät Santerin kuoleman jälkeen oli? Muistatteko te niitä ylipäätään kovin tarkasti? Jotenkin. Koko ajan uudestaan siinä varmaan. Jatkuvasti sen niin kuin uudestaan käsittelyä mielessään ja tajuamista, että ollaanko me oikeasti tässä tilanteessa. Ja miten voi olla tapahtunut tällaista yhtäkkiä, miten juuri elossa ollut lapsi ei enää olekaan täällä meidän kanssa. Ja sen ihmettelyä monella tapaa, että kuinka suuri osa elämästä nyt katosi ja kuinka paljon meidän elämä muuttuu ja
ensiaskelia siinä suuressa surussa. Todella, todella syvälle meneviä ne ensimmäiset askeleet. Ja toisaalta sitten samassa elämäympärillä, mitä pikkusiskot piti yllä ja sitten muut ystävät ja lähiomaiset, jotka tuli käymään ja muisti. Vaikeita, ristiriitaisia ajatuksia. Epätodellisuus on myös yksi sana, mikä kuvaa sitä, että mitä Marttikin vähän kuvasi, että todellako tämä on ja meillekö nyt näitä surukukkia vaan tuodaan ja niin kuin näitä viestejä tulee ja muita muistamisia ja adresseja, niin kuin että tosiaan, että ollaanko me tässä tilanteessa, että tosi iso tuska ja iso epätodellisuus kyllä siinä oli. Ja sitten jotenkin nyt taas jopa pieni matka, tultu vasta surumatkaa, mutta nytkin jo, niin kuin, että miten alussa sitä sitten tosiaankin niiden tunteiden kanssa oli ja miten tuntematon reitti siitä alkoi, niin sitä kyllä jaksaa hämmästellä ja miten tuntematon se varmasti on tästä vielä eteenpäinkin. Molemmat alettiin siinä heti kirjoittamaan ajatuksiamme ja ainakin mä siinä heti samana päivänä taisin alkaa jo sitä kirjoittamaan. Tavallaan Santerille kirjettä ja omia tuntemuksia ja muistoja Santerista. Mutta se mitä on jälkikäteen niistä ensimmäisistä kirjoituksista nyt vähän palannut niihin, niin sitten kuitenkin vaikka se suuri menetys ja suru siinä totta kai oli jatkuvana, niin sitten kuitenkin niistä paistaa se rauha, mitä jo silloin ihmeesti sai ja mitä ihmeteltiin siinä ensimmäisinä päivinä heti, että miksi meillä on näin rauhallinen olo ja mistä tämä rauha tulee, mitä sitten kuitenkin tämän surun keskellä voidaan kokea ja totta kai sen tiedostaminen sitten, mitä siinä heti varmaan pikkusiskoillekin puettiin sanoiksi heti, kun heidät päästiin tapaamaan Santerin kuoltua, että Santeri on mennyt taivaaseen ja hänellä ei ole enää mitään hätää, että meille vaan jäi tämä vaikea osa ja kaipuu täällä, mutta Santeri pääsi lähtemään kesken iloisen liikuntatunnin sählynpelauksen vielä suurempaa iloa. Se varmasti on se. Niitä ajatuksia onneksi itsellä ja niitä lohdutuksen sanoja, jos jotain lohdutukseksi siinä pystyi kokemaan, niin sai myös monelta lähimmäiseltä, että Santerin elämä ja kuolema oli etukäteen suunniteltu. Saadaan olla kiitollisia Santerin elämästä ja siitä, että hänellä on nyt kaikki hyvin. Vielä niistä ensimmäisistä päivistä niin yksi semmoinen kans niin kuin tunne, mikä nousi, niin kuin, että en kai mä unohda. Mä vimmatusti myös kirjoitin viimeisistä ajoista ja jotain niin kuin ihan yksityiskohtiakin, että mitä vaan muistin, vaikka jotenkin erikoistakin, koska tietenkin niin kuin toisaalta, että enhän mä ikinä voi unohtaa, mutta jotenkin, että unohdanko mä yksityiskohtia, että niin kuin nyt ei tule enää mitään uutta, se oli aika nopeasti mulla se, että vimmatusti kirjoitti jotenkin asioita ylös ja jotenkin jo aika pian tuli se semmoinen jotenkin niin kuin suru siitä, ei kai mun lapsi unohdu, jotenkin se oli sellainen tosi vahva tunne kanssa siinä kaiken kanssa näitä Martin kuvailemia lisäksi. Sitten kaiken sen surun keskellä siinä, niin teillä oli semmoinen iso käytännön asia järjestettävänä kuin hautajaiset. Miten te siitä selvisitte ja minkälaiset Santerin hautajaiset oli? Kyllä se heti jotenkin
mitä on niin monesti aikaisemminkin kuullut, että se on aika kohtuuton juttu, että siinä surevat joutuu tosi moneen käytännön juttuun niin kuin tarttumaan niin kuin heti. Et monella asialla on sillä aika kiire hautaamisen osaltakin niin kuin järjestettävänä, ja siitä ollaan meidän lähisukulaisille kyllä todella kiitollisia, että he nappasivat kyllä niin kuin kaiken käytännön vastuun itselleen. Ja kyseli meiltä sitten niitä niin kuin, että me tehtiin päätöksiä ja oltiin totta kai mukana siinä, mutta jotenkin se, että joku selvitti paikkoja ja henkilöitä ja hoiti sitten erinäisiä niin kuin, asioita sinne, mitä nyt kaikkea onkaan, niin he teki kyllä kaiken. Minä en soittanut yhtään puhelua, Martti taisi jonkun puhelun soittaa ja hautaustoimistossa oltiin mukana, mutta sekin oli niin kuin, meidän puolesta järjestetty se aika sinne ja niin kuin, mun sisko lähti sinne mukaan lisäkorviksi, kun jotenkin tuntui, että pystynkö ottaa niin kuin vastaan kaikkeen, niin kuin, että mitä siellä sanotaan ja pystyykö muistamaan kaikkea, että siitä tosi kiitollisia ollaan, että koko lähisuku oli tiiviisti mukana auttamassa siinä. Ja vaikuttivat tekevän sen mielellään. Joo, tärkeää meille oli kuitenkin suunnitella myös niitä hautajaisia, miettiä millaista ohjelmaa siellä on siunaustilaisuudessa ja että se on mahdollisuus vielä kertoo Santerista ja kertoo siitä, mitä me luotetaan, että mihin Santeri on päässyt perille, niin muun muassa kaikille Santerin koulukavereille ja muille, ketkä oltiin avoin kutsu hautajaisiin tehty, niin kaikille, jotka paikalle saapuu, niin oli se näky siinä, että halutaan tästä toiveikas tilaisuus, joka kertoo meidän toivosta. Ja on myös Santerin näköinen tilaisuus sinne. No, siis jälkeenpäin joku on ehkä kysellyt hautajaispäivästä ja että kuinka rankka se oli, niin mä oon voinut sanoa, että se on ollut parhaita päiviä Santerin kuoleman jälkeen, että se oli tosi onnistunut. Kiitos Jumalalle ja kiitos kaikille, jotka oli sitä tekemässä meidän kanssa ja meidän puolesta. Oli hieno juhla, Santerin näköinen, kiva tilaisuus ja yli 200 ihmistä paikalla ja oli kutsuttu sinne muun muassa pari bändiä soittamaan. Santerin enon Laurin bändi soittamaan Saraste ei ole kuolemaa, ja se oli Santerille tärkeä kappale muun muassa ja kertoo paljon siitä tilaisuuden hengestä myös. Joku sanotti jotenkin hienosti, että Santerikin olisi viihtynyt täällä juhlassa mukana, että jotenkin niin kuin, että se oli ihanasti ja riipaisevasti sanottu, mutta toki se oli se, mitä haluttiinkin, että näitä Santerin mieluisia juttuja, musiikkia ja näin. Siellä oli värejäkin niin kuin kukissa ja sanottiin, että saa myös pukeutua mihin väreihin haluaa, että Santeri tykkäsi väreistä ja niin kuin, toki nyt monet pukeutuivat toki silti mustaa, mutta jotenkin niin kuin kuitenkin se ajatus, että niin kuin, niitäkin saa olla mukana ja sitten se oli ehkä mulle tärkein projekti sitten, tai meille varmaan molemmillekin, missä oli sitten myös pikkusiskot mukana, että semmoinen muistopöytä, aika laaja muistopöytä, missä oli kaikkea Santeriin liittyviä juttuja ja tavaroita ja muita muistoja. Ja sitten isolla screenillä pyöri valokuvia hänestä. Jotenkin haluttiin niin kuin tuoda sitten tietenkin Santeri ja kaikki ne muistot hänen elämästään sitten vahvasti myös mukaan. Mutta niin kuin Martti sanoi, tärkeimpänä jotenkin se, että jos joskus on vaikea kertoa Jeesuksesta ja siitä, mihin meidän toivo perustuu, niin nyt se oikeasti oli todella tärkeää
luontevaa ja sillä tavalla helppoa, vaikka tiedettiin, että tosi monista yhteyksistä sinne tuli ihmisiä. Ja todella toivotaan, että ne olisi voinut tästä juhlasta jäädä sellaista uskon siementä niille, jotka ei niin paljon Jeesuksesta ole kuullut. Miten Santerin kuolema on vaikuttanut teidän Jumala-suhteeseen? Martti, ainakin viittasit tuossa siihen, että jotenkin ehkä siinä aika alkuvaiheessakin oli semmoinen luottamus siihen, että tämä oli nyt niin kuin Santerin elämä ja tämän pituinen sen kuuluu olla, tai en muista miten ilmaisit sen. Yeah. Mutta onko tosiaan tämä luottamus ollut teillä päällimmäisenä vai onko munkinlaisia tunteita ollut? En tiedä, mikä on päällimmäisenä. On ollut munkinlaisia tunteita ja tunteet on vaihdellut tässä niin kuin ihan jatkuvasti tietysti, mutta kyllähän tämä niin kuin lyhyesti sanottuna on tuonut taivasta lähelle ja tietysti paljon on kysellyt, että miksi näin ja sitten myös niitä, että no missä Santeri nyt on ja tällaisia kysymyksiä heti siinä Santerin kuoltua heräsi ja tavallaan halusi lähteä niitä selvittämään Jumalan sanan kautta sillä tavalla, kun nyt niitä pystyy omalla järjellä käsittämään, mutta et on se ajanut jotenkin Raamatun äärelle ja Jumalan sanan äärelle enemmän kuin aikaisemmin. Tavallaan tajunnut sen, että se on se ainut, mistä apua saa ja ainut, mistä lopulta sitä lohtua saa, mistä mitään apua on. Että parhaimmalta on myös oikeastaan tuntunut siinä heti alkuvaiheessa ne ystävien kommentit, jotka ei ollut omia sanoja, vaan oli Jumalan sanaa. Kyllä ne jotenkin parhaiten lohdutti, vaikkei mitenkään poistanut surua. Mutta se ei ole tarkoituskaan, että suru poistuisi. Miten sä, Katri, koet, että ihmiset on pystynyt teidän surun kohtaamaan? Vai onko he pystyneet ollenkaan? Pääosin kyllä on pystytty kohtaamaan ja meillä on jotenkin siunaantunut sellainen ystäväpiiri, joka ei ole kadonnut meidän ympäriltä, mitä ollaan sitten joltain vertaisilta myös kuultu. Mutta tämä on vaikea asia jokaiselle, sekä meille että tietysti jokaiselle, jonka se täytyy ottaa vastaan. Ja totta kai tosi vaihtelevasti on niin paljon ihmisiä tässä kohdattu. Toki korona-aika teki sen, että sitten jossain vaiheessa ei niinkään sitten tuossa keväällä kohdattu, mutta kaikkein parasta on ollut jotenkin sellainen, että on pysähtynyt kuuntelemaan, osoittanut, että on kiinnostunut kuuntelemaan, mistä me halutaan puhua. Haluaa puhua myös Santerin elämästä. Me tosi mielellään niin kuin puhuttiin Santerista, puhutaan edelleen tosi mielellään hänestä, hänen sekä elämästään. Totta kai kuolemasta voidaan myös puhua. Kaikkein parasta on ollut se, jos on jotenkin ollut valmis kohtaamaan ja kuuntelemaan. Esittämään ehkä lisäkysymyksiä, olemaan selvästi niin kuin siinä läsnä. Ollaan pyritty ymmärtämään ihmisiä. Kaikenlaisia niin kuin reaktioita on tullut. Ja jotenkin ollaan haluttu ajatella, että me niin kuin, tietyllä tavalla halutaan sitten
haluttaisiin ymmärtää niitä ihmisiä, jotka sitten ehkä vähän niin kuin ajattelemattomammin sitten kohdannut, ehkä kysellen, että joko helpottaa tyyppisesti, mikä sitten ehkä sitä kokee, että se mitä töi sen surun ja ikävän, jota itse ei edes näe, että se varsinaisesti kokonaan voisi helpottaa, eikä siihen edes osaa ihan itse ajatella tähtäävänsäkään, että ne loppuisi, tai jos on hyvin akuutissa vaiheessa alkanut vuodattamaan niin kuin oman sukulaisen menetystä esimerkiksi, että ihan alkuvaiheessa sen vastaanottaminen on tosi vaikeaa, kun haluaisi sitten ehkä enemmänkin kertoa siitä omastaan. Että jotenkin, ja sitten se on tosi hyvä, tämä mitä sitten moni, että ei osaa sanoa mitään, niin se on, senkin voi tosi hyvin sanottaa, että ei osaa sanoa mitään, että se, että on jotenkin siinä läsnä ja riittää. Ja totta kai viestiä tullut paljon, viesti on tosi hyvä keino, niin kuin, että ei aina tarvitse olla läsnäkään, ja jotenkin ne, jotka on sitten aina vaan uudestaan laittanut sitä viestiä, vaikka aina joka välissä ei ole itse vaikka vastannutkaan, niin jotka niin kuin sinnikkäästi sitä yhteyttä pitää, niin se on tuntunut hyvältä. Ja jotenkin ehkä semmoinen on myös tuntunut hyvältä, että vähän niin kuin, tai että voisi hyvin kysyä, että haluatko puhua siitä vai etkö, kun sitten jotkut ajattelee, että haluaa mieluummin sitten jotenkin jättää jotenkin rauhaan, tai ei niin kuin, koska pelottaa, että haluaako se puhua siitä, niin sen voi hyvin kysyä, ja ajattelen, että sitten surevalla on siinä sillä tavalla se vastuu, että sitten täytyisi rehellisesti pystyä vastaamaan myös, jos ei halua keskustella asiasta. Niin jotenkin semmoinen tuntuisi tosi tärkeältä, että tämän asian niin kuin saisi tuoda, koska se kulkee meidän mukana loppuelämän, niin jotenkin se, että Santerin saisi tuoda keskusteluihin mukaan, niin kuin elävätkin ihmiset tuodaan keskusteluihin, niin hän saisi olla niissä mukana, eikä aihetta tarvisi väistää. Se on ollut semmoista parasta. Ja sitten on pystytty keskustelemaan myös muista asioista. Nyt sitten ajan, kun aikaa on kulunut, niin totta kai, että sitten jotenkin tuntuu, että kun sille annetaan lupa, niin sitten hyvin, hyvin, hyvin voidaan keskustella myös muista asioista. Joo, sen huomaa kyllä itsessään myös, että jotenkin kun se toisen menetys ja suru on niin valtava, ettei sitä pysty jotenkin itse käsittelemään, niin helposti ehkä tulee semmoinen olo, että sitä omaa ahdistustaan lievittääkseen, niin yrittää tarjota semmoisia ikään kuin semmoisia nopeita ratkaisuja tai jotain semmoista helppoa lohdutusta, koska on vaan niin vaikea niin kuin kestää sitä, että toisella on niin paha olla. Kyllä. Just ehkä näissä hengellisissä kuvioissa jotenkin, niin kuin, että totta kai just niin kuin näin, että Raamatun sana on se tietyllä tavalla totta kai ihan paras, mikä lohduttaa pohjalla, mutta jotenkin sitten toivoisi, että sitten se maallinen suru ja että sitäkin voitaisiin pitää, että sillä vähän niin kuin ei tarvitsisi kuitata sitä, että sitten meillä on myös se maallinen suru, mikä sitten kerta kaikkiaan, vaikka nähdään sitten taivaassa ja sitten saadaan olla iankaikkisesti yhdessä, niin sitten meidän pitää kuitenkin tämä meidän loppuelämä täällä maan päällä kuitenkin elää ilman häntä ja tässä surussa, niin että myös näissä seurakuntakuvioissa nämä molemmat saisi olla luvallisia niin kuin rinnakkain. Kyllä. Niin. Kuolema on se vihollisista viimeinen, eikä siitä tarvi iloita, vaikka sen jälkeen pääseekin taivaaseen. Pian on kulunut melkein vuosi siitä, kun Santeri kuoli. Ja se on ihan äärettömän pitkä aika olla erossa omasta lapsestaan. Mitä te kaikkein eniten ikävöitte Santerissa? Vaikea kysymys.
sinänsä, mutta tavallisia asioita. Yhteisen arjen jakamista. Ei mitään erityistä tekemistä tai se, että on kulunut lyhyt tai pitkä aika, mikä onkin kulunut, niin kuukausia ei sitä ollaan mietitty, että kun aikaa kuluu enemmän, niin viekö se jotenkin, vähentääkö se ikävää, että vaikea sanoa, siihen ei vieläkään hyvää vastausta ole muuta kuin se havainto, mikä jossain vaiheessa tuli, että miksen pitäisi vähentää ikävää, jos rakastaa ihmistä. Jos edellisestä tapaamisesta koko ajan on vaan pidempi aika, niin miksi ikävä vähentyisi? Mutta kaikkea ikävöjä ihan vaan yhteistä läsnäoloa. Tekin mennä sanoa, että no kaikkea, jopa sitten niitä ärsyttäviä juttuja, mitä tietenkin myös jotenkin jossain vaiheessa, että onhan näitäkin luvallista niin kuin muistaa, että tietysti jotkut jutut niin kuin ärsytti, niin silti koko ajan, että joo, että ihan kaikkea, että, niin kuin, että jotenkin tosi paljon oltiin yhdessä. Hän oli viihtykotona ja tykkäs olla paljon siinä ja niin kuin tosiaankin myös tämän erityisyyden takia tietysti oltiin sitten niin todella paljon yhdessä. Ja jopa sitten Santerin kanssa tuli vietettyä kahdenkeskistä aikaa. Sanoisin, että keskimääräistä niin kuin enemmän näitä sairaalareissuja oli vaikka niin paljon, oli tosi niin kuin mukavia päiviä, joka jonkun mielestä varmaan tosi kummallista, mutta kaikkeena odotti niitä, ja kumpi tahansa meistä tosi mielellään lähti niihin mukaan, ja just totta kai sitä niin kuin oikeasti normaalia arkea hänen kanssaan. Jossain somessa kirjoitin joskus, että menetin niin kuin tosi tärkeän hengailukumppanin, että jotenkin Santeri oli semmoinen, jonka kanssa mä tosi mielellään just tein kaikkea. Ja jotenkin sitä hän oli semmoinen, tuli syliin ja lähelle ja kaikkea totta kai sitä läheisyyttä niin kuin monella tavalla. Totta kai sitten tämän kaiken muistelun niin kuin seassa on sitten myös ne syyllisyyden tunteet, joiden kanssa on joutunut tosi paljon minä erityisesti meistä varmaankin sitten työskentelemään, että sitten niitä, mitä itse koko ajan miettii, että olisi pitänyt itse tehdä paremmin äitinä, niin se on ollut semmoinen oma prosessinsa sitten siinä ikävöinnin rinnalla, että kumpa saisin niin kuin tätäkin tehdä vielä paremmin tai näin, että sitten kun menettää sen lapsen siitä ja jotenkin tuntuu, että mä en voi enää niin kuin korjata niitä asioita, mitä sitten niin kuin sieltä miettii, mutta jotenkin sitten onneksi Jumala on antanut siihen sitten semmoista rauhaa kyllä, ja Martti on siinä ollut niin kuin sitten mahdollisesti parhaana tukena sitten niin kuin näissä asioissa, mutta että nyt sitten kuitenkin ehdottomasti ikävä jotenkin kaikkea. Teillä olisi varmaan 1001 kaunista muistoa ja asiaa, mitä haluaisitte vielä kertoa Santerista, mutta valitettavasti meillä alkaa aika olla loppumassa. Lukisitteko vielä meille Raamatun kohdat, jotka olette etukäteen valinnut? Joo, mä luen Johanneksen evankeliumin 11. luvusta. Jeesus sanoi, minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minuun saa elää, vaikka kuoleekin, eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole.
Joo, tämä sisällöltään tärkeä kohta, totta kai myös sen takia tämän valitsin tähän luettavaksi, että meillä on ollut monenlainen musiikki tärkeänä lohtuna ja voimana tässä surun matkan varrella, ja näitä samoja sanoja lainataan yhdessä tärkeässä kappaleessa, niin ne nousee musiikin kautta mieleen usein nämä Raamatun jakeet. Mä valitsin kohdan psalmista 139, joka on varmaan ihan sieltä niin kuin äitinä olemisen alkutaipaleelta asti ollut mulle tärkeä, joka nyt sitten edelleen on tärkeä ja tullut uusia ulottuvuuksiakin. Sinä olet luonut minut sisintäni myöten, äitini kohdussa olet minut punonut. Minä olen ihme, suuri ihme, ja kiitän sinua siitä. Ihmeellisiä ovat sinun tekosi, minä tiedän sen. Minä olen saanut hahmoni näkymättömissä, muotoni kuin syvällä maan alla. Mutta sinulta ei pieninkään luuni ole salassa. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Sinun kirjaasi on kaikki kirjoitettu. Ennen kuin olin elänyt päivääkään, olivat kaikki päiväni jo luodut. Koko tämä kohta on puhutteleva, ja nyt sitten tietysti erityisesti tämä loppu, että oikeasti ennen kuin Santeri syntyi, niin oli jo tiedossa, minkä mittainen elämä hänellä on. Ja sitten jotenkin haluaisin, että me jokainen se myös muistettaisiin, että saataisiin turvassa turvallisesti elää, että jokaisemmin munkin kohdalla se tiedetään jo. Santerin elämä ei jäänyt kesken. Ei. Se on ollut myös sellainen tosi tärkeä niin kuin oivallus, vaikka kirja jäi yöpöydälle kesken ja koottava lelu jäi pöydälle levälleen, niin elämä oli silti kokonainen ja valmis. Kiitos teille ihan todella paljon, Katri ja Martti, että tulitte meille tänne studioon kertomaan Santerista ja jakamaan teidän ajatuksia ja kipujakin meidän kanssa. Rukoilen teille hyvää Jumalan rakkautta ja lohdutusta ihan teidän jokaiseen päivään. Kiitos. Kiitos. Vastakin auttaa ja vie.
läpi painittavaa. Kun sielu on uupunut taistelussa, niin silti se Raamatun sanoin on voittava siunattuna. Soi virteni kiitosta Herran, hän aivan on ihmeellinen. Kun suurinta syntistä armahtaen, hän laupias lahjana kerran.